moi! Ja silloin kun tää video tulee kaikille julkki, niin se on 9. päivä. Mä kuvan tämän 9. päivä. Mutta tämän osan nimi olis... Tai tämän Blogspulk pelikerran nimi... Tämän Blogspulk videon aiheen olisi se, että me ollaan mukaan yksin asuvia tyyppejä täällä. Joo. Ja mä kerron vähän tarinaa tässä. NS-tarinaa. Että no miten sitä nyt sanois? No mä kuvaan tässä tarinaa, että mä saatan välillä sanoa, joten mä en kirjoita mitään chattiin, koska mä oon tässä yksin. Kuka on suomalainen, täällä ei varmaan ole suomalaisia. Ja mun Roblox-käyttäjäni on Krysu110, jos joku haluaa lisätä kaveriksi. Ja tulla mun seuraaville Blogspulk-videoille tai ihan muutenkin vaan Roblox-videoille, mä kuvaan niitä varmaan enemmänkin. Mm. Mulla on kaikki Game Passit, jätin tästä suutella jotain tosi hauska. Ok, aloitetaan. Mä siis tosiaan asuin yksin keskellä Blogspulkia. Ja mä menin laittamaan... Mä tein laittaa ruokaa. Ja siis kaikki nää osa on ajattelua, että mä saatan vaan ajatella jotain. Ehkä mä voisin ottaa vaan sipsiä jääkaapista, mä en nyt jaksa sun mitään muuta tehdä. Ja vois mennä pelaamaan. Pistetään Witness. Oi joi joi, mitä pahoja. Nyt on tullut pommihemmo vai? Mitä? Oh no. Sehän tietää vain huono. Mikään ei näistä tiedä huonoa pommihemmoista, kun puhutaan. Iik. Iik. Minä tajan katoa uutisia. Mitä sun uutisia? Mitä? Ei joku tarvii apua. Joku kooditon. Okei. Okay. Ja jos tänne tulee joku mun pelikaveri. Ja mulla saattoi tosin välillä käydä kavereita. Mä tajan lähteä autoon. Kauppaan. Kello on 11 yöllä. Se radio. Mä en tiedä. Mä toivon, että tämä ei tee mitään pahaa. Kun mä laitan mulle biisin autoon. Mä en tiennyt, että multa puuttuu klassikkia. Itse paljon bloksikas klassikkia. Oho! Siinä on bloksiklassikkeja ihan tarpeeksi. No, bloksiklassikki. Tyyt. Yeah.
mun taloni on muuttunut. Muistaa varmaan kaikki, että mä katson nyt nopea. Milloin viimeksi? Tai mikä kilta se oli, kun mie kuvasin Bloxburgia viimeksi? Mä kuvasin Bloxburgia viimeksi. Apua. 1 kuukausi sitten. Mä katson mikä päivä, pistän vaan äänettömän äänet pois, että te ette kuule mitä. Jos te ette ole katsoa, niin te on katsoa. 28. huhtikuuta mä kuvasin tätä. Pidän host tour tästä mun hienosta Bloxburg housesta. Tää on siis muuttunut varmaan. Aika moni muistaa sen mun viimeksi kuvatun Bloxburg-videon, missä mä näytin mun talon. Eli mun talo näyttää nykyään tältä. Ja mun talossani menee tällainen erittäin mukava polku tänne sisälle. Tuossa on muuten suimallas. Ja tää ei oo mikä tahansa seinä, vaan se on vesiseinä. Sitä on ollut vettä. Sitten täällä on trampoliini. Tossa on lampi. Ja kaikki mitä täällä siis on, on mun itse tekemää. Mä oon tehnyt nää kaiken. Valot päälle. Eli tässä on mun keittiöni nykypäivänä. Ja tässä on tämmönen kiva eteinen, mistä mä tuun tänne mun talooni aina. Yleensä mä kyllä tuun tuolta autotallin ovesta, koska helpompaa. Täällä on mun keittiön tuoli, tiedän jo, että kiva. Ja sitten tässä on vauvan tuoli istuin. Jos te katsotte nyt, niin tässä mä olen vähän eri lailla tässä. Ja siis tää on mun itse tekemä, kokonaan olen itse tehnyt tän koko talon. Kaikki täällä on mun itse tekemä, koska tässä mapissa, tai täällä Bloxburg-nimisessä jutussa, paikassa voi itse tehdä oman talon itse. Ja sitten täällä on vessa. Mitä tälle peilille on tapahtunut? Miksi se on musta kokonaan? Ihan random syystä, mä en tiedä miksi. Ja tuoltahan näkyykin mun uusi auto, niin varmaan viime videolta tuttu mun auto on nyt näkyville. Ökkidökki. Varmistettu, että mä ennen videon ei nyi. Mutta eli siis kun mä oon katsottu tää host home, niin mullahan on täällä edelleen tämmöisestä. Tää on tämmönen kiva kylppaikka. Ja täältä kun mennään, niin täältä päästään tämmöselle alueelle. Ja terassialue, tää ei oo terassialue, mutta tää on tällainen. Täällä on tämmönen kiva kota. Ja sitten täällä menee niinku tällainen kasvitila. Ja sitten kun mä kävellään nämä portaat ylös. Tuliko tänne just joku suomalainen? Onko kukaan suomalainen? Sitten täällä, kun mennään tässä liukuovesta, niin täällä on tämmönen mun mielestä ihan jees. Mun mielestä tää on tosi kiva. Tää on niinku, mikä tää oli? Lastenhuone, tämmönen kiva. Ihan jees. Sitten mennään tästä ovesta. Niin. Sitten täältä päästään vierashuoneeseen. Tää on tämmönen kiva vierashuone täällä. Ja sitten nää velhot on tällaiset. Joo. Onneksi nää velhot on yleensä kiinni. Mä pienkin niitä kiinni, koska toi vähän näyttää päätöstä. Ja sitten täällä on tää alue. Tää on tämmönen kiva. Ja sitten täällä on tämmönen kiva pikku terassi. Tähän on tullut siis ikkuna. Mä en muista, siis viimeksi tässä ei ollut edes yläkertaa tässä mun talossa. Ja ei mun muistaakseni ollut edes tää teemakaan. Tää keittiö oli vähän eri. Tässä on tullut tämmönen menu ja sitten tässä on... Ei löytynyt minun asuinkaupunkiani. Mutta jotain Suomeen viittaavaa kuitenkin, koska he tuossa lukee nyt Helsingin kartta.
Siis en mä siellä asukkaan, mutta... No mä Helsingissä asun, mutta... Kuitenkin on se nyt Suomen viittaava. Koska tuossa lukeekin vielä pienellä suomi. Ja onhan mulla tässäkin tämmönen suomi-juttu, ja sitten tuolla pihalla oli Suomen lippu. Tää on mun huone. Tää meni vähän pilalle, kun mä yritin tehdä kellaria, niin, mutta ei se mitään haittaa. Ja tossa on Home Sweet Home, tommonen kyltti. Mutta telttaretki, part 1 on tämä. Näittekö te? No mä en tiedä, mä katon varmaan omalla ajalla tältä videolta, että oliko joku mun yläkerrassa, koska toi oli niinku vilahti semmonen niinku sille niinku nopeesti vaan joku sille niinku näin. Eli siis täällä on ollut joku, joka voi olla hyvin mahdollista, koska tää muutenkin on tommonen moninpelimappi. Ja tässä oli joku. No kuitenkin. Mä lähden nyt kotoa, koska mua pelottaa olla kotona. Hetkinen, mitä hoitaa mun tarpeet? Nukkuminen. Onko mä nyt fine? Voin ottaa täältä vaikka vähän sipsuu mukaan. Ja juotavaa vähän mukaan. Ja kantaa nämä sinne. Laitetaan ne mukaan. Biisi soimaan. Jos tää nykii katsojat armaat, se ei mitään varmaan. Lähän täältä ei tää nykiä. Sitten kun tossa näkyy tossa jutussa, että oliks nyt 10? Joo, 10, niin sitten mä lähden täältä. Eli mä oon täällä tunnin. Onks tää vino? Mä lämmittelin siinä semmoset tunnit skipperino pepperoni. Mä lähden nyt kotiin. Mä voisin näyttää teille vähän näitä mestoja. Eli tässä oli tuo telttamesta. Sitten näitä seuraava. Te tässä saatte kuunnella tätä hienoa musiikkia sen matkan, kun me mennään sinne. Mä en mene sanomaan mitään. Se on yksi paikka, missä me käydään katsomassa.
vastaan, niin siis toi uusi update Minecraftiin on tullut. Ensimmäinen osa noin. Ja siis jos joku miettii, ja sillä on toi radiopassi tässä pelimapissa, mä voin näyttää teille ihan kohtelista. Tää on yksi paikka, mitä täällä voi käydä katsomassa. Tää on tällainen, mistä täällä on. No, tuolla näkyy mapirajat. Eli mä voin näyttää teille. Mikä? Miten te saatte näitä biisejä, mitä te haluatte? Oh, tää on loikkaista auto aika lujaakin. Eli menette tänne. Täällä on Enter Sound ID. Te menette teidän puhelimella, tai ihan sama millä, niin Google. Ja kirjoitatte sen biisin. Sieltä ei löydy suomalaisia biisejä. Te menette Googleen, kirjoitatte Roblox Music ID. Sitten siellä tulee semmonen numerosarja, niin te kirjoitatte sen tähän. Ja vaikka jotain näin, ja sitten kun te painatte tästä add. Ja sitten tässä lukee, sitten jos sitä ei löydy, ja sitten jos se löytyy, niin bla bla. Seuraava mesta. Päälle. Sieltä voi lentää. Sieltä voi lennellä. Mennään siksi sinne. Tää on nyt vähän tällaista paikkojen tutkinta. Ja vähän randomiutta, ja mä en tässä ole mitään ideaa. Vaan tää nyt on vaan. Miksi mulle tuli mieleen siihen videon nimeksi laittaa Minecraft Bloxburg? Niin joo, kun mä oon kuvannut. Silloin kun tämä video julkaistaan, niin eilen. Mutta silloin kun minä kuvan tätä videota, niin tänään kuvatun Minecraft Survival Part 4, minkä mä oon nyt kuvannut. Wow, mä en näe täältä meillä takana. Okei, mulla vähän vissiin mukaan. Tai sitten se johtuu tästä kuvaamisesta, että mulla ei näy niin pitkälle. Ja tää ei ole vielä tosiaankaan lähelläkään sitä, mistä minne me ollaan menossa. Sulta tää vaikka jotain biisiä ja sitten nopeuttaa tai ja laittaa tähän tekstejä, mitä te voitte lukea sillä välin kuotellaan, niin mennään tänne. No niin, siis täällä laskuvarjo ilmaan. Josta rampista vissiin pystyy mennä, mutta mä en tiedä mitä, mutta tuolla näkyy meidän talo tuolla. Tuolla. Toi mihin nyt toi hiiri osoittaa. Tuolla. Päästäänkö me tästä tänne? Laskeutun tänne pihalle, jossa te... Ai, onks tää tässäkin? Tuolla näkyy meidän auto. Jos mä vaan tietäisin, mistä otetaan kuva, kaappaus, niin mä ottaisin tästä tän videon kuvan. Pysähy. Tän pitäis pysähtyä. Tän mun auton ei luokse. Pysähtyykö tää ikinä? Kiva! Suoraan mereen. Sitä me halusikin. Next one, eli seuraava paikka.
Next miljoonassa.